Bir ders marozen gibi bir ders. Sit mi var mı böyle ders? Atsı da sessiz. Täytyy päivä kirjasta tarkista, onks tää totta, oot sä totta. Et oo pysty huolehtimaan edes omista sukistas. Oot sä käynyt penkoa mun huoneen? Mä vaan sanon, että sun. Sä oot 15-vuotias. Sähän äijä oot. Onneks olkoon. Ota varovasti.